On our way. Sinnehän me otettiin toi Woman Like Me -koreografia, mistä me tehtiin varmaan 100 versiota, mistä me tehtiin ihan erilaisilla alueilla ja semmoisilla osuuksilla, mitkä jäi kokonaan käyttämättä siellä. Ja sitten sen lisäksi niin siitä karsintavideostahan niin oli leikattu myös osioita pois. Ihmisiin muodostuu ne mielipiteet kans sen mukaan, että sikäli siis ymmärrän ihan täysin, että ne ihmiset, jotka sanoo meidän karsintavideon perusteella, että mitä noi nyt pääsi jatkoon ja mitä nois nyt on ihmeellistä, niin mä voisin melkein sanoa ihan samaa, koska siinä näytettiin niin paljon yleisöä, tuomareita. Se oli kyllä hauska, koska tosi monessa muussa videossa karsinnoissa näytettiin koko esitys alusta loppuun. No mun mielestä se oli kans vähän jännä. Mikä meidän talentti nyt sitten oli? Niin meidän talenttihan on ensinnäkin se, että meillä on drag queen, joka tanssii korkkareissa, joka tanssii yhtä hyvin kuin naistanssijat, jotka ovat siinä aivan vieressä tanssimassa tiukasti sitä samaa juttua. Meillä on sama tanssikoreografia kaikilla. Me tehdään itse omat meikkimme, me tehdään itse omat koreografiamme, me ollaan suunniteltu tämä alusta asti itse. Me ollaan tehty tämä kokonaisuus aivan itse ilman ulkopuolisia koreografeja, meikkitaiteilijoita, kampaajia, mitä hyvänsä. Me haluttiin jo alussa, kerrottiin tuottajille, että me halutaan tehdä kaikki itse. Niin se, mikä meidän talent on, niin se on se kokonaisuus. Meillä on kuitenkin kaikilla tämän treenaamisen lisäksi ollut tässä niinku duuni, osalla lapset, että meidän niinku koko vapaa-aika on täyttynyt siitä treenaamisesta. Noin! Hieno! Me jouduttiin muuttamaan puolet siitä esityksestä jo niin kuin noin 3 viikkoa ennen. Me jouduttiin tekemään uudestaan koreografiota. Me jouduttiin samalla viikolla vielä muuttaa sitä. Niin. Et me jouduttiin muuttaa koko biisi siitä. Me jouduttiin muuttaa koko alku siitä. Niin, me muutettiin se koko alku siitä. Koko ensimmäinen biisi. Meidän piti alun perin laulaa. Ja pointti oli se, että me lauletaan siellä livenä. You got me going. You're also charming. You're nothing but a womanizer. Kaikesta mahdollisesta ei tietenkään tuotannon sopimus teknisistä syistä voi puhua. No aloitapa kuule vaikka siitä, että elämässä et pelkää mitään niin paljon korkeita paikkoja. Se on sun pahin pelko. No yksi niistä. Et miten me voidaan tehdä hienoin mahdollinen sisääntulo sinne? Niin obviously, niin se on semmoinen, että koska me ei voida tehdä lavaa muutoksia niin, että me pompataan jotenkin lavaa alta tai mitään, vaan että meidät pitää siis laskea katosta sinne. Niin se oli semmoinen yksi juttu, mistä mä halusin pitää aika pitkälti kiinni, mutta Heli ei ollut ehkä siitä ihan hirveän innoissaan. En niin. Mä olin tosi pitkään vähän silleen, onko tää nyt pakollista? Ja kun me esitettiin tää idea tuotannolla, niin sä sanoit, että Päivä ennen meidän semifinaalia. Meillä oli kenraaliharjoitukset, missä me ensimmäistä kertaa päästiin kokeilemaan sitä, että miltä se tuntuu nousta sillä renkaalla sinne kattoon. Ja se oli ehkä hirveintä ikinä. Mietittiin kaikista eniten sitä, että miten Heli kestää tämän. Ja se, että ettei Heli lähde menee sieltä silleen. Niin kuin, että koska mä olin tosi lähellä. Ensimmäistä kertaa, kun mä istuin siihen renkaalle ja ne sanoi, että okei, kohta mennään. Mä nousin samaa sekunnilla ylös. Ja musta tuntui, että mä en pysty. Mulla oli 2 sekuntia semmonen, että mä en pysty, että nyt mä alan panikoimaan. Ja mä katoin Ari ja Heiniä ja mä mumisin vähän Heinille, että voidaanko mä vielä vaihtaa renkaita. Koska mun ja Henny renkaat meni ylemmäs kuin muiden. Mm. Sitten mä olin nopeasti silleen, että ei, tää ei voi nyt olla musta kiinni tää juttu. Sitten mä istuin sinne takas ja olin silleen, että okei, nyt mä kuolen.
koska tuotanto oli myös vähän huolissaan siitä turvallisuudesta, koska meillähän ei ollut mitään turvavälineitä. Me ei haluttu mitään turvavälineitä ja me ei haluttu mitään semmoista, että se jotenkin vaikeuttaa sit sitä, että meidän pitää päästä niistä näin ja me vaan laskeudutaan sieltä alas ja that's it. Niin loppupeleissä ne nosti meidät sen insertin aikana sinne ihan ylös ja sit sieltä lähti niin kuin valuttaa alas. Et se oli aika korkealla, että itsekin tälleen korkean paikan kammosena ihmisenä, niin mä kenraaleissa erehdyin, kun mä en ollut nähnyt meidän inserttivideota. Mä näin sen samaan aikaan kuin kaikki muutkin ihmiset. Niin mä halusin katsoa siinä mun takaa screeniltä, että miltä se näyttää. Siinä vaiheessa mun se rengas rupesi tekemään tätä, ja mä olin silleen, että oh shit. Ja sit mä olin vaan silleen, että okei. Ja sit mä keräsin itteni ja sit... Se on tosi jännä, että mä en edes tiennyt, että se pelotti sen noin paljon. Pelotti? Koska se pelotti. Ei näyttänyt siis mä en pelottanut sekuntia. Mä en pelottanut yhtään. Mä pelkään korkeita paikkoja. Mä näen painajaisia, että mä oon korkealla. Mä pelkään ihan älyttömästi niitä. Niin, mutta oli siistiä. Ja mulla oli semmonen olo, kun mä katsoin alas, että tää ei oo edes niin korkea, että mä voisin vaikka hypätä täältä alas, jos tarvii. Mä oon sanonut vielä korkeammalle. Mut sitten, kun se laskeutui, niin tuntui, että no ois tää nyt voinut korkeammallakin olla. Siis mä haluan ehdottomasti, se oli ihan sikahauskaa, kun me oltiin treenaamassa siellä. Tässä videomateriaalia meidän rengastreeneistä. Me oltiin Makkia-studioilla Salossa treenaamassa. Ja meillä oli sieltä Makkiasta Maria auttamassa meitä. Siellä oli semmonen niin kuin ihana työryhmä, jotka katsoi meidän kanssa niitä liikkeitä, mitä me voitais tehdä siellä, mitkä on ne asennot, että kaikilla olisi vähän erilaiset asennot. Katsottiin, mitkä on se semmoinen, että meidän tulee turvallinen olo, kun me ollaan siinä renkaalla, miten me hallitaan sitä rengasta, koska siinä vaiheessa, kun ei ole missään hirveästi Suomessa ollut aikaisemmin moottoroituja, trapetsin näitä ihme nostosysteemeitä, jonka takia niin siinä oli, ne oli aika pitkät ne nostosysteemit siinä. Ja se, että koska se liikkuu, niin silloin se, myös se rengas liikkuu enemmän. Niin meidän pitää olla se vartalon hallinta siinä hyvä ja meidän pitää olla tukeva asento. Et esimerkiksi Heini, kun se siinä vaiheessa, kun se on jo ilmassa, niin lähtee menemään siihen spagaattiasentoon sinne pää alaspäin, niin se pitää olla turvallinen, opeteltu ja treenattu juttu, koska muuten se tulee sieltä pää edellä alas. Tulkaa alas! Paina sitä! Ja varmasti mennään kyllä uudelleen vielä sinne. Mä haluan mennä ainakin sinne temppuilleen, niin se oli ihan sikasiistiä tehdä siellä kaikkea. Niin, missä pari juttu oli semmoinen, että me haluttiin niin kuin mennä siihen epämukavuusalueelle, tehdä jotain tanssillisesti, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, koska paritanssi, lattarit, kaikki, niin ei todellakaan ole meille mitenkään ominaisia. Eikä meille mitkään akrobaattiset jutut ole koskaan ollut meille mitenkään. Niin kuin... Ne oli niitä uusia juttuja, mitä me haluttiin kokeilla ja tuoda lisää tähän. Ja se, mikä ei välittynyt telkkarista juuri ollenkaan, ei juuri ollenkaan siis, niin oli se, että mitä kaikkea fyysistä me tehtiin niiden parien kanssa. Ja se, että se ei todellakaan ollut mitään kevyttä poseeraamista, mitä me niiden parien kanssa tehtiin. Niin se oli ehkä se kaikista konkreettisin, mikä jäi harmittaa, että se ei välittynyt ihmisille se kaikki, jonka takia me myös laitetaan tähän näin näistä treenimateriaalia, kaikkea sellaista, mistä näkyy, mitä kaikkea me tehtiin siellä lavalla oikeesti. Ja siis ne oli niin kuin, nämä pari jutut on ollut fyysisesti kaikista rankointa. Rankinta. Kielipoliisista päivää. Ihan siis, joo. Että niiden eteen on tehty tässä niin kuin pari kuukautta ihan älyttömästi töitä. Ja vuodatettu verta ja kyyneleitä.
Ja se oli varsinkin muutamilla meistä, niin oli sen verran fyysisiä ne liikkeet. Että ne oli semmosia, että niitä ei pystynyt treenata joka kerta. Niitä ei pystynyt treenaamaan siis silleen, tiedätkö, joka päivä. Joka päivä jos ne niin oli peräkkäiset treenit, niin sitten piti vaan valita, että kummalla, koska siinä oli aina se riski, että venäyttää jonkun paikan. Pojathan oli mukana ehkä noin 15 sekuntia siitä koko esityksen lopusta. There was practically nothing in it, niin I find it a little rough to say, että ne pojat pilas tai lässäytti jotenkin sen tunnelman. Mun mielestä se, joka lässäytti sen tunnelman, niin oli se, että you couldn't really see. Ja se, että kaikki ihmiset, jotka tietää, mitä me ollaan tehty siellä, tai kaikki ihmiset, jotka on nähnyt noi kaikki jutut, mitä me tehtiin siellä, niin they get it. They get the part. Niin mua ei rehellisesti harmita yhtään se, että me ei päästy finaaliin, koska mun mielestä toi oli niinku siisteintä, mitä me ollaan ikin tehty. Mm-hmm. Ja mun mielestä oli siisti tehdä telkkariin tommonen show. Niin oli. Ja se olisi ollut vaikeampaa yhtäkkiä taikoon viikossa. Vielä hienompi. Niin mä oon tyytyväinen siihen, että toi matka jäi tohon. Mutta ainut, mikä mua harmittaa rehellisesti, on se, että telkkarista kukaan ei nähnyt sitä livenä paitsi tuomarit, niin mua harmittaa se, että telkkarissa kukaan ei nähnyt sitä, mitä siellä tapahtui siellä lavalla. Mm, niin se on jotenkin tosi harmittavaa, että ja tosi moni niin kuin on sanonut siitä, että miksi sitä ei niin kuin ole kuvattu kokonaan. Se jäi harmittaa, että sitten kukaan ei näe sitä. Ja siis meillä oli vielä se, että meillä meni tosi monissa treeneissä silleen, että tuli jotain horjahduksi. Esimerkiksi meidän kenraali videolla niin on se, kun Pate horjahtaa vähän näin. Meillä meni ihan täydellisesti joka ikinen pariliike siellä esityksessä. Ei mitään, siinä ei ollut mitään. Ja ainut, mikä siitä kuvataan, niin on se kohta, kun mä kävelen. Mä kävelen siitä niin kuin sarjasta 2 askelta. Ja se on ainut, mitä siinä on kuvattu. Mm. Niin totta kai siitä tulee semmoinen olo, että no miehet vaan tuli tuohon seisoo. Mm. Niinpä. Ei tullut, kun ne tuli heittelemään mun saatanan painavaa ruhoa. Mut siis se on totta, mä olen painava. En mä ole kevyt. Kuinka monta miestä te löydätte, joka jaksaa heitellä 85 kiloa tästä ola yli? Meidän pari, niin kun, meidän kaikki siis kemiat toimi tosi hyvin siellä ja meillä oli tosi hauskaa. Ja se, että esimerkiksi Otto tuli Kotkasta asti, että ei ollut mikään semmoinen... Hänen niin kun, pari siis siinä. Ei ollut mikään semmoinen, että... Et Instagram vaan... hashtag Ottomasi. Siis Otosta voisi tulla mun Henkko ompelija. Todellakin. Kaveri. Sama. Otto on ihana, kun se ompeli. Mm-hmm. Vaatteita ja... Niin, siis... Pitikö sulle nyt ompella jotain tässä? Nyt ompelen sitten nämä. Siis, mullahan sen kenraalien jälkeen, mullahan aukes se asu, kun mä kävelin. Siis sinne hajos. Takaosaan, niin se hajosi, se vaan levahti auki siitä ja Otto ompeli sen mun päälle. Ja sun siivet hajosi ja sitten Otto ompeli nekin. Jep. Se, vaan se ompeli mun kengät ja se aina juos laittaa sitä mekkoa mulle takas. Niiden paritanssien kohdalla, niin se oli ihan tarkoituksellista, että meillä oli siellä yksi naispari ja siellä oli yksi miespari. Et meidän koreografiat, mitkä meillä on tähän näin, niin ne ei ole mitään vanhoja kisakoreografioita, ne ei ole mitään vanhoja keikkakoreografioita. Tämähän ei ole mikään naistanssiryhmä, tässä on drag queen, I mean hello girls. Kaikki sivuutti sen, että hän on drag queen. Et mä oon tosi tyytyväinen toisaalta, että jos meidät visuaalisesti nähdään vaan naistanssiryhmänä, niin I've done my job well. Joka ikisellä tanssiryhmällä tässä koko kilpailun ajan on ollut paljaat jalat, kun ne on tanssinut. Ja what I was dancing in was 9-inch heels. Ehkä yksi niistä jutuista, mitä joku ainakin kyseenalaisti tuolla, niin oli tää korona-aika. Että minkä takia meillä oli 10 ihmistä lavalla. Tämähän ei ollut mitenkään julkinen, sinne ei saanut tulla ihan kuka vaan. Mm. Plus se, että meitä oli tasan 10.
tasan 10. Jos meitä olisi ollut 11, niin joo, kyllä se yksi ihminen olisi jäänyt sinne ulkopuolelle. Jonka takia se oli se syy, miksi me kaikki juostiin siitä lavalta saman tien pois, kun Mikko tuli. Niin, koska meitä olisi ollut 11. Mun mielestä on jotenkin silleen, että aina kun on vähän kuin esillä, niin jotenkin vaaditaan kauhean liikaa. Vaaditaan ihan vitusti. Mulla vaan tuli semmoinen, että mä annoin ihan vitusti itsestäni ja me annettiin kaikki. Sitten tuli vaan silleen, että jotenkin tuli semmoinen fiilis, että olisi niinku pitänyt enemmän vielä. Mut jotenkin silleen, että me annettiin kyllä niinku ihan kaikkemme. Ja jos ei siitä joku tykkää, niin sitten joku ei tykkää, mutta me ollaan ainakin, me ollaan ihan alusta asti tehty kaikki itse. Ja siis se on hauska, miten niinku livenä, kun me ollaan jossain lavalla, niin miten se lava niinku tömähtelee. Mm. Miten se niinku tärisee niistä kaikista niinku hypyistä ja muusta. Mm. Niin sitä samaa ei saa kyllä niinku tuotua telkkarissa esille. Ei niin. Esiintyjinä meille niin on hirveän tärkeää se, että siellä on se yleisö ja me saadaan sitä lisää energiaa siitä yleisöstä. Ja se oli ihan, niin kuin, on aina sairaan siistiä, kun se yleisö on mukana. Ja sitäkään ei kuulunut siihen karsinnassiin hirveästi, miten paljon se yleisö oli mukana niin. Ja reagoi niihin eri osuuksiin siinä. Mutta se, että se mikä mun mielestä oli kivaa siinä, niin oli se, että jes, nyt ne voi näyttää ainoastaan meidän koreografian. Niiden ei tarvitse näyttää yleisöä, koska siellä ei ole yleisöä. Niinpä. Mutta se ei voi leikkaa mitään pois. Joo, et koska ne semifinaaliesitykset on ollut semmoiset, ne on kuvattu alusta loppuun, siinä ei leikata mitään. Ja nyt kun siellä ei ollut yleisöä, niin ei siellä ole mitään, ei sun tarvitse kuvata, niin tuomareitkin voi kuvaa silleen niin kuin, aika vähän. Mm. Niin, siinä oli potentiaalia niin, että meidät näkyy aika pitkälti ja siinä ei ole mitään, mitä voidaan jättää siitä pois. Niin, ja totta kai sillä kuvaajalla ja tuottajalla ja ohjaajalla kaikilla on niinku se oma näkemys siitä, että minkälaisen ne halusi tehdä. Mm. Niin. Mutta silleen meidän kannalta, niin... Että tämä oli erikoinen kuvakulmavalinta. What are you? Can you please tell me? What are you? Molemmissa niin oli tärkeä, mitä meille myös painotettiin, niin oli se, että koko ajan, joka hetki tapahtuisi jotain, niin ettei siellä olisi semmosia niinku, tylsiä kohtia, eikä mitään semmoista, että tuomarit olisi jossain kohtaa painais punaista nappia sen takia, koska they're fucking bored. Niin kuin kaikista eniten palautetta. Ei siitä, että miten me ollaan niinku koreografiallisesti, mitä kaikkea siinä oli tai mitä kaikkea siinä ei ollut. Et se ainoa kritiikki, mitä melkein tuli, niin oli silleen, että heitä harmitti, että kotikatsomoihin ei näkynyt niin kuin esityksestä kunnolla kaikkea. Et se oli päällimmäisin palaute, mikä meille tuli sieltä. Mäkin olen saanut tosi paljon palautetta. Et se on niin kuin siinä mielessä niin kuin harmittavaa, mutta sen takia myös on tämä video, koska sitten tässä pystyy näyttämään myös materiaalia sieltä. Mutta siis Kristalle myös terkkuja. Super. Mikä tää on taas uusi juttu? Tää on siis tää, kun mulla on kynnet, niin mä annan... Mikä tää on tää uusi juttu? Erkku on ihana. Erkku, terkut, herkku Erkulle. Et mä nautin tästä. Mä dikkasin. Niin, se oli oikeesti tosi aito ja joo, ihana. Sit tuli semmonen, niinku, että me ei oltu mitään sen lemppareita. Mm. Se ei paina meidän kultaista nappia, mutta sit tuli semmonen hyvä fiilis. Et, niinku, se sai siitä hyvää fiilistä. Joo. Et ole vielä valmis hyvästelemään Xenia ja Aphrodisiac tanssijoita. Lähetä viesti 17 numeroon 17225. Mulla tuli oikeesti sen jälkeen, että ei hittoa. Sitten mä olin vielä maanantaina, mä olin silleen, että mä voisin olla insert-kuvauksissa. Mulla oli tosi tyhjä olo maanantaina. Mullakin oli. Mulla on vähän semmonen, mä en tiedä, onko kellään tullut mulla koskaan semmoista tunnetta, että te olette ollut vaikka jossain ulkomaan matkalla tai leirillä tai jossain, mistä olette ollut tosi tiiviisti jonkun porukan kanssa. Mm. Sitten menette himaan ja se yksinäisyys iskee teihin. Semmoinen, niin kuin, vaikka sä et ole yksin. Nee. Mutta iskee semmoinen yksinäisyys, semmoinen ikävä. Tiedättekö sen tunteen? Tiedän. Otto sanoi autossa, että se sanoi, että ihan kuin hän olisi hyvästellyt jonkun. Joo. Ja hänellä on tosi tyhjä olo, että ihan kuin hän olisi hyvästellyt joo. Jonkun. Se oli vähän kuin ihan kuin joku olisi kuollut. Jotenkin siitä vaan, että tämä kaikki on niinku ohi, koska me ollaan nähty joku 8 kertaa viikossa ja annettu kaikki siihen. Niin sit ja me ollaan panostettu se lataus, mikä siinä yhdessä hetkessä ja siinä koko hommassa kaikki oli. Kaikki sitä niinku 2 minuuttia 46 sekuntia. Aloittakaa. Ketä me toivotaan, että voittaa talentin? Leevi. Aina. Juho Kuusi. Xenia voittaa! Mehän ei oltu koskaan missään vaiheessa mikään vedonlyöjien ykkönen, ja sen takia ihan sen oli ihan selkeä, että me ei nyt päästäkään finaaliin, mutta lyön vetoa siitä, että se on Aino tai Istomiina, joka voittaa tämän koko homman. Mutta siis edelleenkin, to wrap it all up, niin
Mä oon to tosi... wrap you up. Yo, yo! Mä oon ihan kuka tahansa sanoo ihan mitä vaan, niin mä oon tosi tyytyväinen siihen, mitä meillä meni siellä ja miltä se kokonaisuus näyttää. Ja me tultiin just tekemään se big motherfucking show that we were supposed to. Niin I don't care about the rest. Mä en tekis mitään toisin. Mä en mäkään. En mäkään. Hyvin tyytyväinen. Jep. Ja mikään, mitä kukaan kirjoittaa mihinkään nettipalstalle, niin ei voi pilata tätä. Ei niin. Te voitte tulla, kirjoittakaa please tähän alas. Mä haluaisin tähän alas sit kaikki ne... Heittät paska! Paska esitys! Paska! Ei jatkoon! Vitun Krista, kun painonäppiä! Tulkaa kirjoittaa ne tähän, niin mä luen niitä samalla, kun mä syön niitä mun iltamuroja. Several. Have a seat. Have a several seat. Get on this gig. Cereal. Get on this gig. Get have on several gigs. Moikkuu. Moikkuu. Moikka. Sitten me lähemmäs.